No niin, nyt sit on tullut kotiot tästä ja laitoin tuossa aamulla justiin hetki sitten, tai aamulla laitoin, täällä on tullut vettä. Toivottavasti ei hirveästi sada. Justiin laitoin aamulla, tota kun mä saan heti kun mä tuun, niin keittää tästä saman tien. Pistää. Saan saman tien sitten kaffet tulemaan. Saman tien kaffit. Kerkiä juomaan kahvit ennen kuin menee suihkuun. Juodaan kahvet ennen sitä. Sitten voi syödäkin ennen sitä. Mulla on siinä vielä raijuustoakin. Sitten mulla on hyvää leipääkin vielä tuonne. Niin, paahtimeen on täällä vielä uutta hyvää leipää paahtimeen. Tällaista. Äkkiä toi vesi pois tuolta. Sitten toi kiinni, kun meinas sinne jäädä vedet. Näin, tässä on tätä. Tänne paahtimeen. Noin, sitten raijuusto siitä. Siitä sitten toi menee tonne. Koskahan meikäläinen pääsee käyttämään tätä muurikkapannua täältä. Täällä on kauhea muurikka täällä. Täällä on iso tämmönen muuri, tämmönen oikein kunnon fokkipannu. Täällä on fokkipannu, niin koskahan meikäläinen pääsee sitä käyttää. En ole meinaa pitkään aikaan käyttänyt, kun ei viitti yksin sitä käyttää. Koskahan sitä pääsis käyttää oikein fokkipannua. Ja sitten mun pitäisi saada nyt ostettua itselle toi sähkögrilli ja päästä grillaan maissia. Ja kaikkia kasviksia grillailee, niin ai että se olisi hyvä päästä grillaan kunnon maissia. Ainakin maissia ja sitten kasviksia grillaan. Makkarat saa kyllä jäädä sinne kaupan hyllyyn. Mäkäläinen ei makkaraa grillaa. En ole tullut grillattua pitkään aikaan makkaraa, enkä syö muutenkaan makkaraa. Niin. Tällaista. Joo, meikäläinen tästä syö salattia. Naamariin ja juo kohta kahvit ja tässä sitten katsotaan mitä ilta tuo tullessaan. Ei muuta kuin niin. Katsotaan nopeasti mitä meikäläinen kävi ostamassa tai ostin tänään. Katsokaa sieltä, jos te näette nyt jotain. Mä näytän sen teille kyllä. Näin. Eli meikäläinen osti tämmösen kauluspaidan. Ja vielä M-koko. Mahtuu meikäläiselle, on siistin näköinen. Niin tämmönen tuli hommattua. Joo. Tää toinen mikä täällä alla on, tää vaaleempi. Niin tää on XL-koko ja tää toinen on M-koko. Tämmönen. Joo. Kun saan sen pois päältä, niin kattokaa vaikka, missä se nyt pystyisi tuossa nopeasti teille näyttämään. Kattokaa se vaikka, tää on. Todistan, että tää on M-koko. M-koko. Joo, tämmönen tapaus ja meikäläinen tästä rupeaa syöpöttelemään ja juomaan kahvia rauhassa ja katsoo miten tuo ilta tosta, miten ilma tosta kehittyy, tuleeko ukkosia vai sataako vielä jonkun verran. Ei muuta kuin näihin herkullisiin hetkiin täältä tähän.